Noni, herra Ollila, tässä olisi nyt näitä prototyyppejä näistä älypuhelimista, joissa on kosketusnäyttö. Että teidän pitäisi päättää, että jatketaanko kehitystä vai pysytäänkö näissä. Jaahas, eli minun pitäisi nyt osata sanoa näistä jotakin. Niin no, te olette vähän niin kuin se, joka nämä päätökset tekee. Niin. Että olisi hyvä, eli jatketaanko näitä kosketusnäyttöpuhelinten kehitystä. No on kyllä aika haastava pulma, visainen pähkinä. Tämä on kyllä vähän liian vaikea päätös minulle. Hei, minä tiedän, pyydetään paikalle konsultti. Konsultti? Kyllä, konsultti. Hän on tietenkin aika kallis, mutta myös alansa paras. Häntä kutsutaan nimellä Navetan Nostradamus. Hän on täällä! Luoda lantaa, vaan legendaa. Hei, aina kiva nähdä Jorma terhakkaana. Muuses, hienoa, että tulit paikalle. Minä tarvitsen apua. Joo, mä tiedän. Mä seisoin tuossa oven takana monta minuuttia. Katsotaas näitä puhelimia. No niin, me olemme tehneet täällä erinomaista. Anteeksi, mikä täällä haisee? Aa, sä huomasit. Se on Ödönavet. Ödönavet, tämmönen myski. Paska. Mitä? Ihana käydä aitoa dialogia. Me ollaan hyvä työpari ja hyvät ystävät. Me emme ole koskaan tavanneet juuri aikaisen. Näin, rakas ystävä. Anteeksi, että keskeytän tämän hedelmällisen dialogin, mutta nämä puhelimet. Niin. Nyt pitäisi saada jonkinnäköinen päätös aikaiseksi. Minulla on aika kovat paineet ja pitäisi tietää, että kehitetäänkö kosketusnäyttöjä vai pitäydytäänkö peruspuhelimissa. Täsmälleen. Juuri näin. No katsotaan näitä puhelimia. Kyllä, näitä on valmisteltu 3 vuotta yötä päivää. Insinööritiimi ei ole päässyt käymään edes kotona, mutta lopputulos on erinomainen. Siitä ylös, niin se aukeaa. Ha! Otetaan seuraava. Hellästi painat siitä keskeltä näyttöä. No se meni rikki. Hei, onko tää viimeinen semmonen taittuva näyttöni? Ei ole! Ei ole! No ne meni nyt kaikki hajalle. Ei ole kosketusnäytöllä mitään käyttöä. Ei jatketa tätä. Se oli huonoin idea ikinä. Herra Ollilla, näihin saisi helposti esimerkiksi internetin. Minkä takia kukaan haluaisi internetin puhelimeen? Sitä varten on pöytätietokoneet. Amerikassa Apple on alkanut jo kovaa vauhtia kehittämään. Jorma. Apple on omena ja mikä on Nokia? Kännykkä. Kumisaapas. Aa. Joka tapauksessa Ruotsin puolella Ericsson kehittää kovaa. Hei. Mitä eroa on ruotsalaisella ja lehmällä? No? Lehmällä on viisas katse. Nyt meidän täytyisi tietää, herra Ollila, että jatkammeko me näiden näyttöpuhelinten kehitystä vaiko ei? Ehdoton ei. Kyllä Muuses tietää, mistä puhuu. Just näin, Jorma. Ja hei, tää ei voi mennä reisille. Ja vaikka menis, sä voit aina lähteä öljy-yhtiön palvelukseen ilmastoa muuttamaan. Tämä ratkaisu tulee pelastamaan Nokian. Kiitos, minä lähden heti kertomaan johtoryhmälle. Nyt ei luoda legendaa, vaan lantaa. Just näin, Jorma. Just näin. Mä olen kyllä insinöörin kloppi todella, todella ylpeä mun Jormasta. Kyllä ymmärrän, jos minä tästä sitten. Joo, mäkin lähden tästä kotiin. Mulla on oma lehmä ojassa. Sulla on oma lehmä ojassa. Kyllä. Me ajettiin matkalla tänne kolaria. Turvamies lensi oja. Sun turvamies. Kukas hän on? Muhammad Ali. Liikkuu kuin lehmä ja iskee kuin perhonen. Me ei luoda lantaa, vaan legendaa.